Älä et ota mitään kuvia sitten. Hei, Ykkää, lopeta. Mä haluan mitään rapulakuvia sitten. Lopeta, Ykkää. En mä mitään kuvia ota. Sanopa Jouni, mikä on paras hetki elämässä ollut sun elämässä? Silloin kun mä panin panin jotakin, mutta hei, sinä et sitä tiedä. Enkä mäkään muista. Menikin vaikea. Kuka on sulle tärkeä elämässä? Ja tällä hetkellä vai? Mm. Mä oon ihan yksin, vittu. Ei oo ketään. Kaakumaita. Ei oo mitään. Mä oon ihan yksin. Mikä on sulle tärkeintä elämässä? Jos mä rehellinen on tää viinanjuonti. Onko siinä tulevaisuus? Ei kun on, joo. Onko Niin. siinä menneisyys? Siinä on kaikki. Siinä on kaikki. Saanko mä käyttää hyväksi sitä sun? No. Laita niin, että mä pääsen... Vieläkö sä rakastat Maarittia? En. Mitä vittu, en. Se on mennyt, kun tuhka tuulee. Oliko se puistokuja valtias? Siihen asti, kun sä tuut. Oliko se puistokujan Pano kuningas? Olen. Ei kun Meno, Jouni. Oliko se Meno kuningas? Oli. Mustahan tuli tosiaan se... Käyttö, on mäki. Vittu, älä opeta. Tää on jotenkin hyrrää tuolla vielä. Joo. Se on mäki. Hei, mitä sä sanoit? Niin, että oliko se puistokujan Pano kuningas vai Meno kuningas? Meno kuningas. Selvä. Tää hyrrää vieläkin.